CapManilta hyvä Q3-tulos. Miten itse näit Q3-raportin? Joo, meidän ensimmäisen 9 kuukauden tulos oli kyllä ihan huipputasolla. Et meidän liikevoitto vertailukelpoisesti nousi 24 miljoonaan. Meidän osakekohtainen tulos oli reilu 13 senttiä ja sillä oli nousua 50% viime vuoden vastaavaan. Oman pääoman tuottokin oli varsin hyvällä tasolla, noin 18%. Se, mikä on vaikuttanut tähän tulokseen, on ollut meidän sijoitustoiminnan hyvä kehitys ja sitten voitonjako-osuuksien tuloutuminen nyt Q3:lle. Sijoittajien kannalta teissä totta kai keskeinen asia on tämä teidän strategia ja sen eteneminen. Aika paljon olette itse asiassa Q3-aikana kertonutkin tästä, niin mitkä on sun mielestä sijoittajien kannalta tärkeimmät asiat strategian etenemiseen liittyen? Ja tästä mä olen erityisen tyytyväinen, että me ollaan pystytty viemään näitä hankkeita eteenpäin aika laajalla rintamalla, koska tämä luo erittäin hyvää pohjaa meidän tuleville vuosille. Kiinteistöpuolella lanseerattiin meidän uusin pohjoismainen kiinteistörahasto, saavutti maksimikokoonsa 425 miljoonaa ensimmäisessä ja samalla viimeisimmässä closingissaan. Siinä on sijoituskapasiteetti ja velkaraha huomioiden 1 miljardi euroa. Meidän yhteistyö Saksan isoimman eläkevakuutusyhtiö BVK:n kanssa on tiivistynyt. Sitä mandaatista sijoitusastetta on nostettu ja samalla mandaatin kokoa on kasvatettu 500 miljoonaan. Ja sitten ihan uusi lanseeraus meillä oli tässä katsauskauden jälkeen, kun meidän ensimmäinen avoin kiinteistörahasto Nordic Property Income lanseerattiin. Tämä on tärkeä askel meidän asiakaskunnan laajentamisessa ja meidän tavoitteena tässä on parin vuoden sisällä kerätä noin 200 miljoonan pääomat tähän rahastoon. Me ollaan lanseerattu 2 uutta liiketoiminta-aluetta tänä vuonna, CapMan Infra ja CapMan Growth Equity. Growth Equityssä on rahaston kerääminen käynnissä, 80 miljoonaa on tässä tavoitteena ja tämän vuoden aikana on tarkoitus tämä saavuttaa. Siinä sijoittajakysyntä on ollut erittäin vahvaa. Infrapuolella meillä on useampi hanke menossa. Me työstetään niitä mandaatti klubidiili pohjalta. Ja siinä positiivista on ollut se, että kansainvälinen kysyntä on ollut vahvaa, mutta samalla myös paikallinen kysyntä on jopa positiivisesti yllättänyt. Mitäs sitten, jos näitä hankkeita, niin näistä aika moni kohdistuu kiinteistösektorille. Ja no, pohjoismainen kiinteistömarkkina on tuli kuuma tällä hetkellä, tämä nollakorko. Ympäristö on tehnyt sen, että jillitasot on historiallisen matalalla. Onko sijoittajan kannalta oikea aika lähteä nyt mukaan kiinteistömarkkinaan? No on totta, että markkina monella mittarilla on korkealla tasolla, vaikka niin kuin volyymeilla mitattuna. Mutta kumminkin sellaista niin kuin laajaa ylikuumenemista mä en näe tässä. Toki niin kuin aluekohtaisia eroja löytyy ja myös kiinteistökohtaisia eroja. Tämä matala korkotaso omalta osaltaan kyllä ylläpitää sijoittajien mielenkiintoa tähän sijoitusluokkaan. Meidän CapManin etu tässä on, että me ollaan aidosti pohjoismainen toimija. Meillä on yli 30 hengen tiimi, jotka hakee koko ajan parhaita sijoituskohteita kaikista pohjoismaisista kasvukeskuksista ja eri kiinteistötyypeistä. Eli ei ole riippuvaisia yhdestä maasta, yhdestä alueesta tai yhdestä kiinteistötyypistä. Samanaikaisesti meidän ydinstrategioissa keskeinen osa on oma aktiivinen arvonluonti. Eli meillä on usein agenda, esimerkiksi kiinteistön muutosprojekti, mitä me ajetaan läpi, ja sitä kautta isompi osa sitä arvon kehityksestä on meidän omissa käsissä, jos vertaa moniin muihin markkinatoimijoihin. Miten sitten kasvustrategian toisella puolella sijoittajia kiinnostava asia on totta kai tämä teidän kulutehokkuus? Historiallisesti tämä kulutehokkuus ei ollut CapManin vahvuus. Miten sun omat ajatukset tässä nyt tämän toimitusjohtajakauden aikana on muodostunut tästä teidän kulutehokkuudesta sen näkyvistä? Kuin tyytyväinen sä oot tähän? Me seurataan kulutehokkuutta tosi tarkasti ja selkeästi me halutaan parantaa kulutehokkuutta. Samanaikaisesti me puhuttiin kasvusta. Kasvuun liittyy panostukset, siihen liittyy kulupanostukset ja meidän alkuvuoden tulosta on rasittanut tämän organisen kasvun etupainotteiset panostukset kulujen muodossa. Tuotot näkyy sitten ensi vuodesta alkaen. Mutta siitä huolimatta, että alkuvuoden operatiivisissa kustannuksissa on ollut näitä panostuksia, ne on pystytty pitämään samalla tasolla kuin viime vuonna vastaavasti. Itse asiassa meidän hallinnointi- ja palvelusegmentissä operatiiviset kulut laski 7% viime vuoden vastaavaan. Mutta tästä huolimatta, tässä on paljon tehtävää vielä, me seuraamme tätä tarkasti ja me haluamme parantaa tätä suhdetta. Mutta huomioiden kuitenkin, että haluamme jatkossakin panostaa kasvuun ja että se tulee kulujen kustannuksella. Jäädään odottamaan tätä. Kiitos, Jukka. Kiitos paljon.